Katso sitä. Kyllähän se kierro. Kauan se mennään vittu. Ihan täysin. Mennään. Ei todellakaan, mutta siis mäkin oon niinku opettajana ollut Itä-Helsingissä. Ne on edelleen, mutta nykyisin mä oon lukiossa. Mä oon yläasteella. Mä tiedän, että niinku tosi paljon mä oon nähnyt oppilaita jollain. Se on niinku todellisuus, että vanhemmat on autettu. Kiinteäpiste siirtyy muualle. Siis kun niiden maailma on aika synkkä. Niiden elämä on... Kuis menee, Lauri? Tässä eka puoli on just tälleen niinku lähtenyt käyntiin, mutta ei oo vielä lähelläkään kääntämistä. Joo. Muuten menee hyvin. Niiden koti on tätä näin. Ihmiset puhuu ihan sekavia. Roikkaroja. Tässä on meidän leiri. Tämmösiä vittu puliukkoja täällä. Vittu toi jätkä! Toi jätkä! Toi jätkä! Vittu toi jätkä! Ja Vittu toi jätkä vittu!